Nyt jos me halutaan lähteä laittamaan uutta liikuntapaikkaa reittimäisessä muodossa, mutta ei haluta piirtää sitä, niin me voidaan tuoda se myös tiedostosta. Eli otetaan tähän esimerkki vaikka tuo Hämeenlinnan alue. Ja sitten mennään kartalla, päästään sille kohtaan ja voidaan vähän zoomata lähemmäs, että nähdään sitä aluetta, millekä sitä on suunniteltu sitä liikuntapaikkaa, sitä reittiä tuotavaksi. Ja ollaan aika hyvällä näkymällä nyt. Ja mennään normaalisti lisäämään liikuntapaikkaa tuolta punaisesta plussamerkistä noin. Ja oletetaan, että ollaan lisäämässä nyt vaikka pyöräilyreittiä. Niin kirjoitetaan pyöräilyreitti, tulee sinne sitten valikkoon noin. Ja otetaan OK. Ja nyt kun me tuodaan se tiedostosta, niin menee tarvii sitä zoomata sen lähemmäs. Eli tuo tiedostosta. Ja sitten tulee tämmönen tuo geometria tiedostosta painike tuohon näkyviin. Siinä nähdään, että minkälaisessa tiedostomuodossa voidaan sitä reittidataa sinne lipakseen tuoda. Yleisimmin se on tuo GPX, mitä tänne tuodaan. Eli valitaan tuo geometria tiedostosta. Ja nyt tulee tämmönen valikko näkyviin. Siinä näytetään semmoiset lyhyet ohjeet eri tiedostomuodoille. Ja nyt kun GPX-tiedostoa ollaan tuomassa, niin pitää muistaa, että se pitää olla tuossa WGS84 koordinaatistossa tuo aineisto. Ja sitten mennään Choose File, tai siinä voi lukea myös valitse tiedosto, riippuen kielestä. Napsautetaan sitä. Ja päästään sinne, mistä se lisätään se tiedoston jälki, eli se on tuo GPX-päätteinen tiedosto, mikä nyt tuodaan. Ja tuodaan tuolta tuommoinen kuin Kyöpelinvuori ja Hämeenlinnan kierros GPX-niminen tiedosto. Valitaan se. Avaa. Ja se tuo tuonne näkyviin sitten. Nyt kun se on yksiosainen reitti, niin siinä tulee vain yksi nimi tuohon. Niitä jos on useammassa osassa tallennettu siihen GPX-tiedostoon niitä reittiosia, niin siihen voi tulla useampia muitakin nimiä. Mutta nyt kun se on yksiosainen, niin siinä riittää, että otetaan tuo valittu. Tuosta ääkkösistä ei kannata välittää, se tulee vähän siitä sen takia, että se on eri merkistössä. Ja tuo valitut. Ja nyt se jälki ilmestyy siihen näkyviin sille paikalle, mihinkä se on tallennettu siinä GPX-laitteessa. Vaikka joku GPX käsilaite tai sitten tommonen Sport Tracker-sovellus tai vastaava. Nyt jos se on OK, niin napsautetaan valmis. Ja päästään sinne liikuntapaikan tietojen lisäämiseen.